Minä mielen paskaa. Jota ulostavat tuhannet pöräaukot, jotta jaksan sulta paskaa. Jota sinäkin kakistelematta aukot ja me puimme paskassa nauraen. Ulkailen ja surien, eikä meitä voi pelastaa vakanaskaan. Ei aurinkomme hehku enää koskaan. Ei aurinkomme hehku enää koskaan. Ei, sinä odotat, odotat, odotat. Olet kadottanut jo taivaan. Sinä odotat, odotat, odotat. Että tapin löysin hukkuvan laivan. Mutta ei, ei, ei. Vapahtaja olet sinä. Toivon, että sylisi on lämpöinen, kun sinua tullaan noutamaan. Ja mä toivon, että riitti viimeinen, olen väsynyt kanssasi soutamaan. Sillä me emme ole kahden, meitä on monta tuhatta miljoonaa. Sinun täytyy hypätä kelkkaan. Olet maailmalle sentään satasen velkaa. Maailmalle sentään satasen velkaa. Oot, sinä odotat, odotat, odotat. Olet kadottanut jo taivaan. Sinä odotat, odotat, odotat. Yötä tapin löysin hukkuvaan laivaan. Mutta ei, ei, ei. Vapahtaja olet sinä. Jääkorjakit ja sellilasit odottamaan juojiaan.
ajattelee. Sanat sanoista kertovat. Helppo on paskaa jauhaa niin, mutta jaksatko pitää sanoista kiinni? Kevyt on sana, mutta heikko on mies, kun tuhon tuomari hakee sinua. Et ehdi sanoa, jos rakastat minua ja kaikki valtias karjapaimen laittaa lasson heilumaan. Nää konjakit ja asherrelasin odottamaan juojiaan, suojiaan, rapaamaan. Sotilaa kuin pikkulapsen tilille pannaan isä äiti, kersat sekä harmaa lapsen. Tuomiopäivä tuli, tuomiopäivä tuli, tuomiopäivä tuli, tuomiopäivä tuli. Odotat ja tuomiopäivä tulee olivat nämä Hassisen koneen ensimmäiset kappaleet. No niin, Ismo. Sä teet pääasiassa nämä koneen laulut, ja ne on kovin synkkiä ja sellaisia tuskasia. Mut kuitenkin keikalla te olette iloisia veikkoja, niin mites nämä kaksi yhteen sopii? No se synkkyys ja ahdistuneisuus, mikä niissä biiseissä ehkä on, niin se tulee suoraan tuolta meidän ympäristöstä. Mutta kuitenkin niissä on loppujen lopuksi sellainen iloinen ja optimistinen perusvire siellä jossain pohjalla, mikä meissä itsessämmekin on. Ja keikalla se tulee sitten vaan tietenkin paremmin esille. No miltä pohjalta tämä Hassisen koneen musiikki on alun alkaen siinnyt? Juuret esiin. Jaa. Me soitettiin joskus ennen jotakin sellaisia joskus aikoinaan sellaisia prokkishommia. Sitten me oltiin, ainakin minä ja Harri, niin vuosi kokonaan soittamatta välillä tehtiin kaikkea muuta ja oltiin muualla. Ja sitten tuli sellainen kauhean kipinä, että nyt täytyy saada sellainen niin kuin rock-yhtye kasaan. Sitten mulla on jotakin näitä biisejä. Siitä se sitten vaan lähti. No, miltä näyttää, minne tämä musiikki on menossa? No nyt se on taas sitten näköjään menossa enemmän sitten sellaiseen vaikeampaan suuntaan, mutta kuitenkin siellä on se yksinkertainen pohja, mihin me palattiin ja mistä me sitten lähdettiin, että nyt siellä on kuitenkin sitten sitä munaa pohjalla, että vaikka miten paljon näitä kerroksia tulisikin siihen päälle siihen musiikkiin. No koska te jatsia alatte heittää? No joo, katsotaan nyt sitten. No, te toimitte Joensuusta käsin, niin näetkö, että se on eduksi teidän bändille? Joo, ehdottomasti se on eduksi. Me saadaan olla siellä ihan rauhassa ja siellä ei lehtimiehet eikä muut hätyttele meitä. Niin te ette kovinkaan hanakasti ole antanut haastattelua tai kuvia lehdistölle? Niin, no se on mukava, että ei ole liian paljon julkisuuden valokeilla, se saa olla rauhassa. No te olette vuoden verran nyt kierrellyt Suomeen. Miltä susta nyt tämä Suomen pop-elämä näyttää? No Suomen pop-elämästä nyt en tiedä, mutta Suomen rock-elämä, niin mikäs siinä? Se on sellaista mukavaa leikkiä.